Voi morjestaa mikään keli. Muutama aste pakkasta ja melkein tyyni ja aurinko killittää kyllä niin komiasti. On se mukava kun kevät. 21. päivä on ja hui kuin rusahti ja kello on vähän yli 7 aamulla ja 4 iskä kanssa tultiin kahtomaan löytyykö mitään. Joko ois ruvena kuhoa kunnolla uima, mutta mennähän kahtomaan löytyykö sieltä mitään. On virtaviina tässä, kato mihin lähtee tuo. Ihan tuonne se on tuonne. Vai kalat? Ele. Nyt potki. Se on taas Nelli se lahnan limppu. Niitähän me ei välttämättä tarvittais kyllä. Vai mit? Nyt tullaan joku kuule vielä verkko tuonne. Siellä näkyy. Ensimmäinen lahna. Irtos verkosta. Voi herran jumala, mikä tuuri. Se on hyvä. Kohta se on takassi. Niin se voi olla. 20 kokoinen lahna. Mitä piippa? Elähän tiiä, jos vaikka olisi alapaulassa sit lopuksi. Jos ei tästä tuu. Nelli, tuu tänne kahtumaan, eläkkä siellä turjot. Mikäs siellä? Toinen lahna. Voi jallavatta, mä sanon näitten kanssa. Näitähän me ei Nelli niinku oikeastaan tarvittaisi. No vähän lokilla. Uttu, suopa ne lokit ja ketut sit käy. Toivotaan, että sitä tulisi joku muukin kuin lahnan läntti. Ja matikka ainakin. Viimeksi oli ihan semmonen pieni, mutta se myös laskettiin takaisin. No se on pelastettu munatpatareissut. Se pelastui tällä kalalla. Vai mitä sanot? Mitä sä sanot? Vähän on kyllä sen tuntunen välillä tuo alapaalo, että ei se tyhjä oo kyllä. Mutta sitähän ei tiedä mitä siellä sitten on. Mutta kyllä mä näin veikkaan, että tyhjä se ei oo. No joo, siellä näkyy kaksi lahnaa ainakin. Kolme lahnaa, neljä lahnaa. Ei jumakaan, minä sanon. Pieniä lahnan läpyköt. Lähet siellä uimaan sitten. Sieltä sen verran lähet kasvamaan. Perkele, jos oot toisessa verkossa. Eiku määhän nyt sinne päin. Noin. Kato siellä, jumaa, kauta mikä... Kuor. Nyt on Nelli kyllä vähän niin ja näin suot, kun siellä tällaista lukasta. Et siellä kyllä näin isoa sua. On aika pötsä. Tää me otetaan kuule. Kotia ja laitetaan pilkkiä, kun syötiksi. Niin. Tässä käy. Joo, ei olla. Matiikka ja lahnan limppu. Ja myös selvitetään tää verkko, niin kahotaan sit mitä toisessa. Ei tunnu, ei. Tässä on enää kuin 3 viikkoa, niin alkaa norppan rajoitukset, niin pitää ottaa verkot pois. Jäätähän on. No en edes tiedä paljon, mutta paljon. Eikä tuo nyt ihan älyttömän lämmintä ottaa vesisoitte luvana. Ja yö pakkasia, niin ei hirveä äkki sulaa vai mitään Nelli. Sä et oo nyt Nelli oikein mukana tässä touhussa. Ettei sillä olisi tulla alempana jokin. Sehän meille Nelli selviää tuota pikkaa. Vai mitä Nelson?
Tällainen keli kun olisi ai. Luotetaan siihen, että meillä on alapuolossa jotain. Ei tää oo tyhjä. Let's check in out. Nelli tuhakaa. Hyvä. Kato milloin tullu. Takkii heti hampailla kun tullu. Kuhan rölli sieltä. Pakko siellä on jotain. Kato mikä kuha. Kato Nelli mikä jöllikkä. Uhku. Oho. Tuliko lokki? Ei kuhaa kiinnosta kun lokki tuli. Kuhaa kiinnosta. Sinähän lähit. Kato siellä kun rupes verta tulee. Oho. Siellä on vielä hauen murku. Sehän siellä pohti. Nelli, kato mikä jölli. Jöllipölli. Okay. Heitetään sekin sulle sinne. Ui! Jes! Kahotaanhan vielä. Paljon paino isoin kuha. Tai kuha. Tuo 2 kiloa. 300. Varo, ne kahot sä poljetaan jelli paino. 2 kiloa 390. On komia kuva. Mölyä pillit pussia lähetään kotiin kohti. Niin kiitoksia tuossa kun olitte mukana ja palaan tähän seuraava kerran. Morjes!